sovittiin, että kerroin nopeasti siitä, että mitä tässä selonteko-hankkeessa tapahtuu tällä hetkellä, mitä on tapahtunut, mitä on menossa. Anna tuo kaupungossa olla. Siinä on se, mitä haluaa saada aikaan. Tämä työ alkoi epävirallisesti viime syyskuussa ja virallisesti tammikuun alussa, jolloin tämä hanke aloitettiin. Ja se tarkoittaa sitä, että kun ministerin ohjeistama aikataulu on sellainen, että pitäisi olla tämän vuoden loppuun valmiina, niin on melko lailla kiinni. Olen kuullut semmoisenkin maininnan, että selonteko ei koskaan tämmöisen aikataululla tehty. En tiedä, oliko se totta vai ei, mutta nyt sitten ainakin yritetään. Ja tämäkin kaudella arvo esittiin, mutta tässä näytetään lyhyesti se, että kaikkeen kaivotaan. Kaikki on esitetty. Koko tämän paikkatietoon liittyvien prosessien kehitys. Myös kaikki organisaatiot, jotka tähän prosessiin liittyvät. Mutta ei tietenkään yksityiskohtaisesti. Joka kiveä ei käännetä, joka nippeliä ei mietitä, eikä joka tietoa aikaa, vaan laajalla pensselillä. Mietitään sitä visiota, joka tuossa äskeisessä kaulussa esimerkiksi sitä loppuviimeen tai tärkeimpänä tavoitteena, että mikä on julkishallinnon asema paikkatietoa ihmisessä. Mitä on ne toiminnot, jotka julkishallinnon pitää tehdä ja mistä vastataan. Mutta se lähtee ihan referenssijärjestelmästä. On siellä kohdalla. Onko meillä nyt oikea koordinaattijärjestelmä, joka on varmaa? Mitä nyt se on joku muu? Siitähän on tässä keskustelu myös. Lainsäädäntö tulee varmaan esille monissa kohdassa. Ja sitten mistä ne kommentit tulee, niin on valittu sellainen linja, että kerätään sidosryhmien tarpeet. Lähdetään niistä tarpeista liikkeelle. Ei mietitä sitä niinkään, mikä olisi mahdollista, vaan sitä, mikä on tarpeellista. Toki se tietenkin vaikuttaa. Kohta kerron, että miten tätä asiaa lähestytään. Vaikuttaa, että mahdollisuudet muuttuu koko ajan. Ja mahdollisuudet saattaa muuttaa niitä tarpeita ja muuttavat. Nyt on menossa, on menossa selvitysvaihe. Alkaa tammikuun alussa ja voimallisesti tammikuun lopussa. Selvitysvaiheessa tuottaa dataa analysointivaiheessa. Selvitysvaiheessa kerätään neljän osa projektin tai osaselvityksen avulla tietoja tarpeista ja toiveista. Kolmen osaselvityksen tai osaprojektin avulla kerätään tietoja eri sektoreita, julkishallinnolla, yrityssektoreilla ja koulutuksella. Näiden toimijoiden näkemyksiä siitä, että mikä on oikea tapa ylläpitää paikkatietojen infrastruktuuria, mitkä on ne tarpeet, joita erityisesti täytyisi täyttää, jotta infrastruktuuri on paremmin. Ja sitten myös siitä, että kaikista näyttää, että mikä on julkishallinnon rooli, tai mikä pitäisi olla parhaimmilla julkishallinnon rooli. Tässähän tavoitellaan sitten sellaista näkemystä, jossa
joka täyttää aika hyvin digitalisaation tavoitteita yritystoiminnan mahdollisuuksien parantamiseksi, päällekkäisen työn poistamiseksi ja niin poispäin. Paikkatiedothan on ollut digitaalisia pitkän aikaa, mutta ongelman osana se ei ole ollut koska. Eikä vieläkään, mutta niitä asioita voisi yrittää ohjata parempaan suuntaan. Se ohje, joka näille osakselvityksille on annettu, on, että pääasiassa tieto pitää hankkia kasvusta, eli haastatteluun ja työpaikkojen. Se ei aina mahdollista, koska kenttä on laaja, erityisesti yrityssektorilla ja julkista. Melkein kaikki julkishallinnon toimijat käyttää paikkaa, vaikka eivät itse sitä saattaa pöydällä. Melkein kaikki yritykset käyttää tavoittaa paikkaa. Niin. No sitten tämä yksi selvitys, eli teknisen kehityksen vaikutukset, niin nimenomaan hakee näkemyksiä siitä, että mitä 5-10 vuoden säteellä tapahtuu teknisessä kehityksessä sellaista, joka vaikuttaa paikkatietojen ylläpitoon, niiden tarpeisiin, tapaan kerätä laadukasta ja tarve kerätä laadukasta tietoa. Mitä se laadukasta tarkoittaa? Mitä esimerkiksi tarkoittaa se, että jolta Jyrki Kasvikin mainitsi, että automaattinen liikenne on tulossa. Mitä se tarkoittaa ajantasa, paikkatietojen ajantasaisuuden vaatimuksia? No nyt lyhyesti esittelen soittuun, niin nämä osaselvitysten projektipäälliset, jotka kaikki nähdäkseni paikalla. Julkishallinto selvitystä vetää Navinova-ohjelmasta Antti Raidio. Näin suuri osa tunteekin luultavasti, niin ehkä nämä muutkin. Onko Pekka Sarkola, koulutus ja tutkimus, selvityksen vetäjä paikalla. Ispoolossa. Tässä on näitä yrityksiä kaksi kappaletta siksi, että nämä selvityksen vetäjät ovat alihankkijoiden yrityksistä. Sopimus tehdään tätä sopimuskumppaneiden kanssa, jotka on se sopimuksen tehneitä yrityksiä. Yrityssektori sitoutusta Aleksi Leskinen ja Anu Vuoriokin ja teknisen kehityksen vaikutukset. Mä oon taas laitettu paikkatietokeskuksesta Panuun. Siellä on alihankkijana tulevaisuuden tutkimuskeskus Turun yrityksestä. Mä oon Sikka Heino. Ja näillä toimin kerätään siis datat. Äsken puhuttiin näistä näkökulmista. Ja painotin tuossa äsken sisällössä, että tässä keskitytään tarpeisiin. Niiden muutokset huomioiden. Edelleen kaikki nämä selvitykset käsittelee tai kerää tätä dataa sovelluksin osin. Tämmöisen näkökulman ja puitteissa. Samassakin organisaatiossa saattaa olla palveluiden tuottajia, kehittäjiä ja käyttäjiä. Myös ylläpitäjiä. Heillä on todennäköisesti paikkatietoista suuria erilaiset näkökulmat. Ja halutaan, että mahdollisimman hyvin nämä kaikki näkökulmat otetaan huomioon. Me mietitään, että mitä se tarkoittaa siihen kokonaistarpeeseen, joka jollakin asioilla on. Pitää ottaa huomioon myös tämä ulkomainen paikkatietoinen infrastruktuuri.
video. Se kuvaa hyvin sitä, että emme ole täällä Suomessa edes yksin. Meidän täytyy toimia yhteistyössä myös ulkomaisten toimijoiden kanssa. Se koskee myös kaikkea. Sehän on kyllä havaittu, mutta siihen ei saa erityisesti tulla. No siitä tilanteesta, joka lupailin. Nämä selvitykset on alkaneet tammikuussa. Otin selvityksessä tämä teknisen kehityksen vaikutukset pääsemään myöhemmin alkamaan se rahoitusmallioiden erilaisuuden ja muiden. Ja näiden kolmen muun teknisen kehityksen vaikutukset pitäisi olla valmiina toukokuun alussa. Ja tekninen kehitys toukokuun lopussa. Analyysivaihe alkaa siis toukokuussa. Sen jälkeen todennäköisesti sidosryhmiä kiusataan jälleen. Niitä kiusataan näiden selvitysten aikana jo. Toivottavasti kiusaamista on mahdollisuus päästä vaikuttamaan tähän asiaan. Mutta kuitenkin yritämme saada nämä asiat teidän sidosryhmien kautta. Itsekin keksisimme varmaan paljon kaikenlaista hienoa, mutta se ei ole kautta olisi todellista. Vielä ei ole väliaikatietoja, niitä syntyy tässä väliraportti tämän kuun aikana, mutta vielä ei ole. Ensi kuussa alkaa olla jollain kannalta konkreettisempaakin tietoa näistä osa-yhtiöistä. Mihin suuntaan nämä näkökulmat alkaa käyttää, jotta saadaan käyttää. Tekijät Arvo jo esitteli. Vastikään on avattu vaikka poliittisen selonteon verkkosivut. Ne ovat keskieräiset.